Moikkelis moi! Ja tänään me päätettiin kuvata Vuokon kanssa Not My Arms video. Jop. Ja niin. Tai me ei tiedetä, onko se oikea nimi, mutta ainakin Miisan kanavalla se on sellainen. Niin. Mutta ei tässä ollut sitten muuta, joten eiköhän Mennään videoon. Hei guys! Eli minä olen Alisa Melik. Ja minä olen puoliksi venäläinen, puoliksi suomalainen. Senhän näkee poskesta ait. Ja tänään kuvataan My Day. Ja ensimmäisenä voisin vähän laittaa hiuksia. Siinä harjan päällä on tällainen kiva pompula. Ja ensin tietenkin harjataan hiukset. Ja hiusten harjaaminen on lähtenyt siitä, kun Elisa Mulik sanoi, että kampa hair. Noniin, mutta kumminkin. Noin, hiukset ovat nyt harjattu. Seuraavaksi laitetaan hiukset. Siis täältä vähän enempää. Ja hiusten laittaminen on todella tärkeää. Siis laittaisin tällaisen hienon kampauksen. Ei kai vauva vaan tee pierujansa. Täällä alkaa vähän löyhkäilemään. No niin, hieno kampaus. Oikeasti tämä on tosi hieno. Sitten otetaan vähän ruokaa. Koska ruokahan on aina hyväkkää. En ihan saanut tehdä. Katso, harrastan tätä hyppytekniikkaa. Katsoin hampaaseen. Melkein. Okei, vielä yksi nyt tavallisesti, koska muuten en saa ruokaa. Ei ihan. No ihan sama. Ei se haittaa nyt. Ei väliä. Seuraavaksi voisin vaikka vähän meikata itseäni Baby Lipsillä tietenkin. Se huuliharppu vieressä. Ja Baby Lipsin laittaminen on yksi tärkeimmistä elämänteistä. Ja vauvaahan ei voi katsoa ilman Baby Lipsiä. Näin, täydellistä! Ei enempää! Kiitos käteni. Ei. Oivallista. Kyllä nyt Sami Sancho tykkää. No mutta, voisinhan minä vaikka tästä harjoitella vähän mun omaa purkkasooloani. Eikö siis, mikä purkkasoolo? Se on huuliharppu. Au! Se meni hyvin, täydellisesti. Mutta kumminkin, kun olen nyt aika hienossa elementissä, voisin vähän juoda vettä. Varovasti vettä. Koska ei ole hyvä pilata huulirasvoja. Seuraavaksi voisin ottaa vähän purkkaa. Voisin vähän pyyhkiä suuta. Vettä meni vähän suupieliin. Täydellisesti pyyhitty. Vähän nuhakin on tässä tullut syksyn aikana. Sitten purkkaa vähän. Sillä siis on todella kauheaa. Ja purukumi tekee siitä täydellisen. Joten eipäs hukkaile purukumia ja rahaa. Au! Noin, riittäköön. Yksi. No. Sen jälkeen olisin vähän sen voikaan laita kengät jalkaan. Mistä?
nyt jumpaan aika, mutta... Syvä vatsa kipua vähän. Tosi vähän. Nyt vähän ilmavaivat kyllä. Voi, kulta nuppunen. Hänellä pitää pukea vaatteet. Eihän nyt kulta voi olla tupessa ilman vaatteita. Ota tämä. Kyllä sinä olet iso tyttö. Hänen nimiä on Malisa Kalik. Ja Malisa on ihana pikkuneito. Ja Malisalla on myös lempinimi. Lempinimi on Milisi Kilik. Ja Milisi Kilikin on tosi ihana nimi. Nyt on kissapuuseera vähän kodistaa häntä. Ja tosiaan Milisi Kilik on jo 16-vuotias. Mutta hänellä on vain pieni vatsaisuussyndrooma. Koska minulla on vähän isompi vatsa, hänellä on vähän pienempi vatsa. Ei se isompia ongelmia. Ei tässä on minun oma tyttäreni. Ja siis olemme ihan samikset. Varsinkin nyt. Heippa, mene pois vauva. Vauva. Hyvä, näin. No, kuitenkin vähän rapsutaan sitä. Onko minulla taitaus? Varmaankin. No, mutta eiköhän tämä ole tässä. Kyllä tekee tilaa tuo. Jos saisin vähän jalkoja suoristettua. Mutta... Ouch! Minun kädet on vähän välillä tällaisia ADHD:ta. Mutta... Nyt mennään! Soisi moikka! Kiitos kun katsoit videon ja tilatkaa ja tykätkää videosta. Niin ja tilatkaa Emman kanava, se on super kiva. Tai tää on ehkä vähän enemmän tästä hauskuutta. Mutta jos te haluatte nähdä vuokkoa vielä mun videoilla, niin laittakaa kommenttiboksiin ja tykätkää ja tilatkaa. Ei kun siis seuratkaa mua IG:ssä, follatkaa IG. Ja nyt tulee tähän loppuun ne meidän somet. Ja ei tässä ole muuta kuin se olisi. moikka!